Hei anteeksi, asutko täällä Jyväskylässä? Joo, kyllä asun. Entä paljon sä maksat vuokraa? 505. Oltaisko me voitu käydä purkkaamassa, miltä sun kodissa näyttää? Totta kai, mennään vaan. No niin, tervetuloa tänne mun asuntoon. Tässä on tosiaan tämmönen 31-neliöinen yksiö. Ja täällä päin on mun kylppäri. Näinkään. Sitten jos mennään tänne päin, tässä on tää mun olohuone, mikä on suurin osa mun asuntoa yhtä olohuonetta. Missä mulla on sitten mun vinyylisoiti ja vinyylikokoelmat. Sen jälkeen mulla on myös mun valkotaulu, mihin mä teen joskus opiskelujuttuja. Ja sitten mun tietokone, missä mä teen mun kaikki työjutut ja opiskelut ja pelailut ja mitä vaan. Sitten tossa on mun vuodesohva, jos joku kaveri haluaa siihen rojahtaa. Sen lisäksi tossa on mulla mun hylly, missä on mun kaikki nörttijutut. Kaikki tommoset mielenkiinnon kohteet. Mun taulun maalas mun äiti, se on ihan älyttömän hieno. Halusin sanoa erikseen. Sitten jos mennään vähän tänne päin, tässä on mun baaripöytä ja siinä on mun 3D-printeri. Sitten tässä on mun tämmönen pieni, mutta kiva keittiö. Mulla on jääkaappia, pakastinta ja hellaalietta ja kreatiinia, kaikkea kivaa. Ja sitten viimeiseksi tässä on tää mun alkovi, missä on mun sänky sijoitettuna. On kiva kun tulit käymään. Moikka!